Terve kaikille siellä ruudun toisella puolella. Tervetuloa vaan tänne Minecraft läpipeluilun pariin. Ja ajattelin nyt tehdä tässä tämmöstä videota, kun tämä on kiva peli. Pitäis oikeesti joskus tehdä joku tuon Sirius-moodi kanava kokonaan toisen nimellä. Et kukaan ei ymmärrä mitään. Kokeillaan, kuinka paljon tulee katsojia. Oi vitun kana, himaskaa paskaa. Haista vittu oikeesti. Saatana. Tää on ihan paskaa, miksi mä pelaan tätä? Joo, mä lähden vaan kaivoksi ja kuolen. En mä jaksa pelata. Mä haluan tehdä tästä joku urosselviytymismies, helvetin. Eikö jumalauta? Vittu, miksi mä teen tän itselleni? Joo. Tommosia. Vittu 5. Miksi mä tekisin 5 hakku? Joo, moi. No niin. Nyt mennään. Aha, täällä ei oo kive. Joo, piti kaivaa 100 blokkia, että tulee kiveä. Ei helvetti, mä vihaan peli. No niin, elikkä tässä on tätä dirttiä vähän raivailua, niin... Joo, dirtti on vähän tämmöstä. Elikkä otetaan tätä cobblestone, noin... 3. 4. 5. cobblestone, 6. 7. Miksi nyt jos me pelaataan Minecraftia? Sitten ei edes oo sellaisia luonnollisia kaivoksia missään. Mä voisin mennä kuolemaan. Tää on varmaan oikeesti niinkun... Tää tulee varmaan olla oikeesti ainoa kerta, kun kukaan näkee, että mä pelaan peli. Sitä musiikista huokuu sellainen selviytymisen tarve ja tarvitsin turvallisuuden tuntua jostain pikkuisesta mökkeröstä, mutta minulla ei ole nyt aikaa tehdä semmoisia. Yöllä tulee kuolema vastaan, niin sitten hyvinkin pikaisesti, jos päivässä rakentelemaan. Täytyy vaan löytää äkkiä sellainen lämpöinen, turvallinen luolasto, johon voin piiloutua kaikilta maailman vahvuutta. En kyllä löydä sellaista hyvin äkkiä. Olisiko täällä viidakoita missään? Lentävä saari, mitä vittua ihmiset? Nyt laitetaan. Se on oikeesti lentävä saari. Lataa jumalauta. Joo, en jaksa odottaa. Jaksan. Latautuu. Noniin. Ei lataudu. Joo, ihan vitun sama. Nyt lähtee. Vitusti miekkoja. Niin HC-musiikit, että vituttaa. Saatana. Aha, meni väärin. 1 lapio. Ihan sama. No joo, heitin pois. Vittu. Nyt. Mä etin jonkun vitun röörin ja poraudun sinne. Hyvästi. Täällä on ihan varmasti jossain. Nyt lagaa. Aha, tässä. Noniin, sinne vaan. Ai saatana. Hetkinen. Ei mitään. Mä luulen, että se ei hiilaantus ollenkaan. Oi jes.
Tässä nyt kaivetaan tätä hiiltä sitten. Hiili on kyllä hyvä materiaali. Tästä mustaa. Kaivetaan tätä. Minä tykkään tästä kyllä niin paljon. Ei jumalauta, mä vihaan tätä. Hyi helvetti, mikä vitun ampumisnopeus. Hyi helvetti. Mitä vittua? Voi saatana. Joo. Joo, eli... Ei saatana, sattuu toinen. Hyi vittu. Okei. Voiko joku kertoa mulle tästä? Niinku ihan oikeesti. Hei, toi on ihan sairasta. Se ampuu jotain 10 kertaa sekunnissa. Vittu. Nyt mä oon ihan kuollut. Nyt jos tulee nälkä, niin mä vaan kuolen. Ding, ding. No niin, onko mulla kanani? Ei, missä? Mene pois. Mene vittu pois. Hei, se antoi mulle lihaa. Joka on mätää. No vittu, sit. Niin se hävisi. Noniin. Nyt me hiilaannut vähän aikaa. Mit? Spawn-rate on varmaan jotain 500 000 tässä hardilla. Paskat on hosussa. Kuusi paskaa, rikulihaa. Nyt on hyvää, oi. Joo, ei tullutkaan sanoi. Joo, en laula. Oikeesti. Missä on tossa noin? Oho. Yksikin skeleton, niin mä kuolen. Se on vaan niinkun kiveen hakattu. Joo. Joo. Hyi vittu, mene pois! Joo. Se oli siinä. Tervetuloa Minecraft Hardcoren pariin. Mä kuolin. Kauan pelasin. 5 minuuttia. En sitäkään.